Hyvää iltapäivää, ihmiset. Me ollaan nyt Emil Stön kanssa saavuttu tänne Kevihaaraan. Tehtävänä on päästä Korvatunturille. Ja sitä varten, hyvät katsojat, ollaan varauduttu asianmukaisin varustein. Joulupukki. Täältä tullaan. Ja koska mahdollisesti viimeiset kännykkäkuuluvuudet on tässä Kemihaarassa ja siinäkin aika nihkeesti, niin soitettiin sitten tonne rajavartiostolle, että luvan mukaisesti huomenna oltaisiin sitten menossa. Tässä on tämmönen silta ja siinä lukee, että ei sinne. Kuvasta saattaa huomata, niin täällä on vähän synkkää. Se johtuu siitä, että kello on nyt 20:05 ja me ollaan tosiaan aika pohjoisessa. Nyt on lokakuun puoliväli. Meillä on tänään tehtävä 10 kilometriä, että me päästään sinne majoituspaikkaan. Ja jos me ei päästä sinne, niin sitten me luultavasti eksytään. Mutta on tässä hyvääkin. Täällä ei nimittäin ole hyttysiä. Täällä on jonkinlainen telakuorma-auto. Varmaan armeija ylijäämää. Jos ei ota kuvaa, niin... Sitä ei ole olemassa, totta. Onneksi näitä merkintöjä on tosi hyvin täällä, just noita tontun kuvia. Ei siis meitä, vaan näissä puissa naulattuna. Toivottavasti me ei päädytä puuhun naulatuksi. Niin ne näkyy kuitenkin lampun valossa aika hyvin. Joku sanoi, että pitkospuut on huonossa kunnossa, niin ei ole tämä. Ei taida enää olla. Se on kyllä aika... Joo. Voi vetää vaelluksissa, eikö kutsu enää? Ei puudu kuin liukuportaat. On nyt saavutettu pimeys. Vielä näkyy merkintöjä. Siinä on semmonen manuaalinen veräjä. Käyttöperiaate yksinkertainen. Keppi sinne, keppi pois. Esimerkiksi näin. Korvatunturin murustani 14, eli eikö siis 10 Vieriharjulta, niin nyt mennään sinne Vieriharjulle. 4 vielä jäljellä. Tää meni ihan just niin kuin mitattiin. Tossa on joku eläimen jätöksiä, joka on syönyt puolukoita. Siellä on yksi poroaita, mikä nähtiin aikaisemmin, oli toi. Me käännyttiin, nyt on meillä toinen poroaita, niin ei ole enää pitkä. Ei ole pitkä. 1,5 kilsaa varmaan. Vesisadekin on vähän laantunut, ei ole sen pahemmaksi muuttunut. Tää on ihan ok. On vähän tämmönen hikisen kosteen olo, mutta tasajalkaa. Melkein. Onneksi oli toi kätevä. Tää on tosi kätevä. Tää käy muun muassa tähän poroaidan ylitykseen. Joo. Täällä olla kettä. Löytyy tupa. Tyhjä. Tää on ihan luksuspaikka. Paitsi että ne patjat on viety pois, mitä sä lupasit. Noniin, kaikki varusteet on mahtavaa. Koitetaan vähän kuivattaa asioita, niin laitettiin lämmintä. Joko jää ruuat tonne. Tonne jäi auto. Nyt ollaan päästy tonne. Korvatunturin murusta on tossa, mutta eikös me mennä tonne Korvatunturille sitten huomenna? Kyllä sitä loppuun asti täytyy mennä. Huomenta. Yö oli yllättävän valoisa paksusta pilvipeitteestä huolimatta. Tällä hetkellä on täyskuu. Niin se valaisi kuitenkin pilvien läpi, että kun me käytiin vielä saunomassa siellä, niin siinä on semmonen pieni joki. Näki käydä uimassa. Untuva makuupussi oli tosi hyvä, että kun me kuitenkin kuivattiin kamat, niin alkuun siellä mökissä oli lämmin ja tuntui, että onko se vähän liioittelua. No, ei se sitten ollut, koska nopeastihan toi mökki jäähtyi lopulta. Tässä on tää pieni laituri. Aamiaiseksi omenakanelipuuroa hunajalla ja sitten tietysti kahvi. Mitäs Emil Stö? No, tässä olisi vähän puuroa, Nescafe, sokerimainen kahvi. Joo, tässä. Iso kuppi Nescafe. Se on vaativaan päivään iso annos kahvia. Vieriharjun tupa on nimensä mukaisesti semmosessa paikassa, että sen vieressä on harju. Emil Stö kävi vielä kurkista, että saunalla oli kaikki kondiksessa. Oliko? Kaikki kondiksessa. Tää on ollut vähän liian helppoa tähän asti, että
Missä kohtaa vaikeudet alkaa? Noin. Nyt me ylitettiin toi puro. Ja me kuviteltiin, että kammi olisi ollut ennen sitä. Mutta ei ole mitään kammia näkynyt. Siellä on ne 2 vaihtoehtoa poluista, joista me valittiin tää oikeanpuolimmainen. Ja seuraavaksi varmaan paluumatkalle, jotta kammille päästä, niin valitaan sitten toisen puoli. Ikävää olisi nukkua jossain teltassa ja sateessa ja märässä ja kylmässä. Eihän me mitään sitten kadotettukaan, kun Rakitsa Haapa ilmestyi tuohon vasemmalle ja sitten Emil Stö bongas. True hikeri. Tää tulee vähän yllättäen täältä. Paljon kelloa? Silloin se tulee. Mä arvioin eilen, että 11 oltais täällä. Nyt kello on 11.01. Jumalauta. Vähän myöhästyttiin. 1 minuutti. Rakitsan oja. Tossa on hyvä puusee. Tai sitten ei. Tää oli kai aika uusi. Mennään kurkkaan mitä sisältö löytyy. Täällä on joku ihminen majoittumassa. Lämminkin siellä. Syötiin kylmä lounas ja nyt lähdetään Rakitsan ojalta eteenpäin. Rakitsan ojalta eteenpäin polku on huomattavasti pienempi kuin mihin ollaan tähän mennessä totuttu. Tai Lapin kultaa, siinä on tunturipurojen raikkautta. Maista ensin, onko se vesi hyvä? Aikaista on. Kaikkea ei ole uudistettu. Ei ole vielä kaikkea. Tulipa tossa Emilin huomiosta havaittua, että mähän unohdin mun vaellussauvankin tohon edelliselle mökille. Täytyypä paluumatkalla muistaa ottaa se sieltä. Siellä näkyy jotain outoa. Joulupukki jättää rinkkansa siihen. Se kyllä näytti ihan rinkalta, mutta nyt lähempää katsotaan, kyllä se näyttää joltain vielä oudommalta. Hyvä puu, joka on mennyt tuolla silpuksi. Ei se täytetään syödä, se on niin outo. Ei, nyt saa aika tylsä. Sinne on rauhanpaalu. Matka tähän siitä risteyksestä oli 1,5 niin kuin arvioitiin, vähän reilu. Siellä puiden takana näkyy Korvatunturin murusta. Tuolla vasemmalla näkyy keltaisia kylttejä indikoimassa rajavyöhykettä. No, ei tänne rajavyöhykkeelle vahingossa eksy, sen verran hyvin on merkitty. Ei auta muu kuin pysähtyä. Tässä on varmaan syytä. Ainoa tapa päästä sinne on laittaa nämä tontot päähän. Kokeilla. Me naamioidutaan tilanteen mukaan. Näköjään piti tulla rajavyöhykkeelle asti ennen kuin ne ilmestyi näkymään. Nyt vedetään pitkän, hitaasti välillä nousevaa siksakkia. Nyt on edessä poroaita. No niin, tässä just ennen viimeistä poroaitaa Suomen puolella niin loppui akku, mutta onneksi on varaakku. Nyt pidetään pieni tauko ja sitten vedetään toi loppusuora. Niin että heilahtaa. Niin että heilahtaa. Jäkää, eli jäkälää. Sitä on paljon tällä puolella aitaa. Kaikki katsojat, jotka on nähnyt elokuvan Rare Exports, niin toivotaan, että meillä ei ole täällä vastassa sellaista touhua. Korvatunturi on kivinen. Yksi näistä Korvatunturin huipuista. Se huippu, jolle meillä on lupa mennä. Toinen huippu on tasan rajan kohdalla. 3. huippu on Venäjällä. Tuolla edessäpäin näkyykin olevan jo joulupukin mökki. Totta kai tarinahan kertoo, että joulupukki on täällä kiven alla maan sisällä. Mutta jotain siitä näkyy maan päälläkin. Torniin vahva suositus mennä kai, vai olla menemättä. Siellä on Suomi ja siellä on Venäjä.
Joo, pohjoinen. Taitaa toi huippu olla jo Venäjän puolta ehkä sitten mahdollisesti. Korkeammalla se on. Tai sit toi on se raja, koska tuolla kauempana näkyy vielä yksi huippu. Se on varmaan se Venäjän puoli ja tää on se keskellä oleva. Joo. No katoha! Terve! Terve, terve! Sehän on itse joulupukki. Ei tänne saa vielä tulla, minulla on kiirettä. Eikö? Milloin teille alkaa tapahtumaan? Onko lahjat jo tehty tässä vaiheessa lokakuuta vai? No täällä ollaan tehty tilaukset Kiinaan ja sieltä ne tulee sitten rahtina marraskuussa. Me aletaan täällä valmistelemaan. Okei. Onko sulla porot missä päin? No en minä tarvitse, kun nykätään Temua. Good jul! Good jul! Kekelle ja Svantelle terveisiä joulupukilta ja Laitetaan tulemaan. suoraan täältä Korvatunturilta. Mahtavaa. Annetaan pukille nyt työrauha, koska joulunhan on enää muutama päivä jäljellä. Niin pari kuukautta ja sitten alkaa tapahtua. Menkää pois nyt siitä. No niin, ei muuta kuin sitten joulua alkuja. Huhhuh. Pukki vaikutti tosi kiireiseltä, mutta viheltää. Syötiin täällä Korvatunturilla oikein maittavat lounaat. Sitten me lähdetään kohti Rakitsan oja. Jep. Hakemaan sinne unohtunut kävelykeppi ja nukkumaan. Huikeeta valoa. Huikeen näköistä. Hei hei Korvatunturi. Hei hei joulupukki. Ollaan poistuttu Zonelta. Muita viranomaisia ei nähty kuin virkaa omaava joulupukki. Ja teille hyvät ihmiset, jotka sanotte, että toi ei ollut oikein joulupukki, että joulupukkihan asuu Pohjoisnavella jonkun kolavalmistajan luona, niin onko se sitten uskottavampaa? Mun mielestä ei. Jos te olette sitä mieltä, niin miettikää elämänne tarkoitusta uudelleen. Sitten kun olette keksinyt elämällenne tarkoituksen, niin tulkaa sitten kertomaan. Siinä on Murustalle reitti ja me tultiin tuolta. Nyt ollaan taas varsinaisella vapaalla osuudella, jonne ei tarvi lupia. Siellä on tyylikkään näköistä auringonlaskua. Mitä? 500 metriä? Loppusuora. Katsotaan. Voisi olla, että se on siirtynyt se kämppä. On se voitu viedä pois. Voikaamme iloksemme todeta, että kerettiin tänne pikkasen ennen totaalista pimeyttä. Siellä näkyy jopa kuu. Paljon sä sanoit? 24 kilsa. Kova. Sanoisin, että aika rankka tämmönen sieltä Vieriharjulta Korvatunturille ja sitten Rakitsaojan kammille. Ja miten sitä keventäisi? Joko tulisi tänne suoraan Rakitsanojalle tai sitten ehkä just jos olisi jättänyt kamppeet tähän. Tämmöistä on kammissa. Ja tämmönen tommonen on. Rinkka on. Kaikkea. Kamat kuivumassa noin. Kohta tulee ruokaa, vettä. Jalat on vähän nips naps. No, nyt on mukava. Kiva kammi. Hyvää huomenta. Eilinen oli ilmeisesti aikamoinen väsymys, kun oltiin nukahdettu ennen 8 ja nyt kello on 7:30, eli nukuttu joku reilu 11 tuntia. Alkuun oli ihan liian kuuma, koska kamiina oli aika pirullisen lämmin. Sitten jossain kohtaa vaan bling, valot pois. Semmoinen tarina. Nyt lähdetään sitten Kemihaaraa kohti. Ehkä välipysähdys Vieriharjossa.
No niin, kello on 9, puolisentoista tuntia ollaan käytetty tähän aamutoimiin. Todettiin, että kammi osoittautui tosi lämpimäksi ratkaisuksi. Edes Emil Stö kesämakuupusseineen ei tarvinnut yhtään mitään sinne alle. Tää oli niin todella lämpöinen. Voit ottaa siis kesämakupussi aivan hyvin talvellakin, jos. Tai makuupussi tarvii ollenkaan. Jos satut olemaan täällä kammilla. Itsehän nukui puoli yötä ilman makuupussia varmaan. Tuossa Emil luki ohjeita karhujen tapaamisen kannalta. Täällä UKK itäosissa, missä me käsittääkseni nyt ollaan, on niin kuin kaikista todennäköisintä, että joku karhu tai susi tai suurpeto tulee vastaan. No ei ole sellaista nähty. Legenda kertoo, että karhun oikea nimihän ei ole karhu, vaan karhulla on alkuperäinen toinen nimi, jota ei saa sanoa missään nimessä, koska se kutsuu sen eläimen sitten luokse. Ja mikä se oikea nimi on? Se nimi, jota ei saa sanoa karhusta, on oksi. Oksi. Nyt sitten ollaan varuillamme ja tarkkaillaan ympäristöä. Mäkin otin tän hupun pois, että mä kuulen paremmin, jos oksi tulee. Tää on vähän samanlainen fiilis kuin olisi peili edes sanonut Candyman. Ohjeethan on, että ilmoita kaikista suurpetohavainnoista riistanvartijalle. Oikeanpuolimainen näistä vie sinne kammille, vaikka ei tässä sitä luekaan. Tiedoksi kaikille, jotka lähdette tänne vaeltaan ja haluatte kammille. Löydettiin omituinen taideteos. Joko sen on tehnyt ne kaverit, jotka eilen nähtiin, tai sitten sen on tehnyt oksi. Muita vaihtoehtoja ei ole. Vieraskirjeen mukaan kyllä täällä porukkaa liikkuu, mutta me ei olla nähty täällä kuin 2 ihmistä meidän itsemme lisäksi. Siellä on tie kohti Korvatunturia ja siellä näkyy Vieriharjun tupa. Joo, kirkas vesi. Mitäs kaloja siellä on? Se on varmaan nieriä. Syötiin tommonen kevyt lounas, Emil sen lämpimän, mä sain kylmän, kahvit juotiin. Paljonko jostain matka, toi Kolmioisen Vieriharju. 4 kilsaa. Mene. No niin. Hyvä poika. Hyvä. Kohta ollaan risteyksessä ja sitten alkaa suunta etelää viimeiset 7 kilsaa. Tämmönen tää on päivänvalossa. 14. Siellä olisi Mantoselkä 5. Lasketaanko? Lasketaan rinkat, pidetään pieni tauko. Olipas miellyttävä tauko. Sitten mennään. Oli äsken semmoista täydellisen hiljasta. Jostain kuului jotain kohinaa tuolta Mantoselän suunnalta. Epäiltiin, että olisiko se ollut koski jossain siellä päin. Oksi! Viimeinen poroportti. Siellä on semmonen karhun näköinen tuolla kaukana. Siis mä en nyt kiipe puuhun. Eikö nyt meidän piti ilmoittaa sinne erätukkuun. Joo. Ihan ei silloin yöllä meidän lamput riittänyt valasen tonne tunturille asti, mutta kyllä täällä suolla on aika hyvät näkymät. Nyt on teleskooppi GoProssa. Ei näy karhu. Helppo reitti sanois kyllä Korvatunturin vaelluksesta. 50 kilsaa, tästä taitaa tulla vähän reilu. Tässä on tää joki. Ei ollutkaan linnunpönttä. Tämmöisessä kohdassa nyt ollaan. Ja mielenkiintoinen tää maatila tässä, mistä tää reitti alkaa. Käydäänpä katsomassa miksi. Korvatunturin reitin portti. Tässä on tää joki, jota ei nyt lähdetä tosta noin vaan kahlaamaan yli. Ja tässä sillalla lukee, että yksityisalue,
Läpikulku kielletty, sallittu luvan saaneille. Ja siellä on sitten tervetuloa lukee kuitenkin ylhäällä hyvin haaleella. Onko sinne nyt oikeastaan tervetullut vai ei? Niin. Tää on tää ainoa silta, mikä tänne tässä ylittää ja mitään vaihtoehtoisia reittejä ei ole tiedossa. Niin kuin näkyy, niin auto on hieman kerännyt pölyä täällä. Se aukee. Katoha. Oho. Mitäs siellä on jäänyt? Mitkäs ne siellä? Sulla on päivästatsit, eikö? 16,3 kilsaa, nopeus 4,4. Aika kova. Mutta toi reitti on tuollaista kiitotietä. Tää sanoisit koko matkalle on semmoset 51,1 kilsaa.